No niin, ihan äsken tulin ulkoilemasta. Eli ulkoilemasta tulin ja eli lenkki oli 4,56 kilometriä oli lenkki tälle päivälle. Olihan semmoinen, kyllä sitä ulkoilee kyllä. Ulkokävely 12.24 meni aikaa. 12 minuuttia 24 sekuntia mulla meni aikaa ulkoilla ja 13.34 oli kilometri vauhti mun mielestä. Kävelyvauhti mulla oli ja kävelyä mä kävelin. 4.64 tuli käveltyä. Eikö tunti mulla meni aikaa. Joo, tunti meni aikaa sitten. Vai mitä tossa sitten onkaan sitten? Eikö mä lähdin käveleen 12.42 kun kello oli sen verran. 12.42 mä lähdin ulkoilemaan, mulla meni tunti. Tunti meni, tunti piste 1.0.01 mulla meni aikaa, kun mä kävelin 4.65 kilsaa, niin mulla meni vähän yli tunti, kun mä kävelin sen ajan, sen kilometrimäärän, joo. Se oli se juttu tässä uudessa, kun tää Helfi on nyt muuttunut, tää uusi juttu, niin se näkee niin näppärästi, että koska mä lähdin ulkoileen, ja kauan mulla meni ulkoilun aikaa, että koska mä lähdin ulkoileen, niin sekin on näppärästi näkyy siinä. Sitten mä ihmettelin, mikä se kellonaika, niin se oli se mun ulkoilukellonaika, kun mä lähdin ulkoileen, niin se on hyvä näkee sitä sitten. Joo, ainoa mitä lenkistä jäi käteen, niin huono puoli oli se, että GoPro:n akku nyt kähti 28 vai 27% oli akku, kun mä olin kotona. Niin oli sen verran akkua enää jäljellä 100%. Niin se oli se huono puoli, ainoastaan se oli se puoli, että kun mä kävin ulkoilemassa, niin se jäi, se nyt kähti se GoPro. Kyllä mä sillä aika hyvin kuvasinkin videoita, mutta sen verran se akku sitten nyt kähti 100% meni sen verran akku, että sitä jäi jäljelle sitä akkua enää 28% akkua, kun mä just tulin kotiin, niin sen verran sitä akkua vaan jäi jäljelle, että kyllä se aika nopeasti luikahti se GoPro akku tuossa ulkoisessa tuiskulumessa, kun mentiin, niin kyllä se aika nopeasti se akku meni 100%, jos se nyt kähtää noin nopeasti, niin ei se ole kovin terve se akku sitten. Näin. Ei kai meikäläisellä ole akku nyt kähtänyt siitä GoProsta sitten. Kun ei ole muka saanut ladata sitä, niin kun ei ole muka GoPro:n akkua saanut ladata millään tollasella pikalaturilla, jos on vähän pikainen laturi, niin ei muka saa ladata. On se kyllä perseestä, ettei saa muka ladata. Miten se akku sitä kärsii? Mä en ymmärrä. Että lataa tietokoneella. Kuka sitä tietokoneella noita vehkeitä lataa? Ei kukaan. Niillä on aina kaikki laittaa sen omaan laturiin, eikä mihinkään tietokoneessa. Se on ihan perseestä ladata noita laitteita tietokoneen USB:n avulla. Kun sieltä otetaan vain sieltä kamerasta USB:n avulla tietokoneen kautta ne kuvatut videot tai ne valokuvat otetaan sieltä muistikortilta. Ettei tarvitse laitteista ottaa muistikorttia pois, niin sieltä kamerasta laitteen avulla otetaan ne tiedot, mitä on sinne kuvattu tai otettu valokuvia, ne otetaan sitä muistikortilta pois. Että ei tarvitse pelkästään ottaa muistikorttia ja sitten laittaa sitä muistikorttilukia, vaan se on suoraan, voi laittaa kameraan sen johdon ja sitten ottaa ne kuvatut videot tai ne valokuvat sieltä. Niin eikä sitä jätetä siihen tietokoneeseen kiinni lataamaan, vaan ladetaan erikseen omalla laturilla, laitetaan se latautuun jo sähköpistokkeeseen tai jatkikseen. Eikä millään tietokoneen avulla kukaan niitä mitään vehkeitä lataa. Se on ihan perseestä ladata sillain. En ainakaan minä ole ikinä ladannut, enkä tule koskaan niin lataamaankaan. Mutta ei siitä sen enempää. Ulkoilu on tehty ja tällaista oli tämän päivän ulkoilut. Ja katsotaan sitten videolla, minkälaiset ulkoilut oli videon muodossa. Miten ulkoilussa on lumi tuiskusi naamaan, kun mentiin eteenpäin. Mutta me saatiin jonkunlainen ulkoilu sieltä saatiin ja nyt kahvin keittoon ja nyt nauttiin tästä päivästä sitten, että ulkoilut on tehty.
näin, enempää en ulkoile lähekkään. Jos olisi vielä parempi sää, niin olisin voinut vaikka toisenkin iltaulkoilun tehdä, mutta mä en usko, että mä sinne enää tuonne lumiseen tuiskuun menen, jos se vielä tuiskua ilta kuuteen asti, kello 18 asti tuiskua lumia, vyöryttää tätä lunta ja tuulee voimakkaasti ja vyöryttää lunta, niin ilta kuuteen asti, niin en ole menossa ulkoileen tänään enää. Kävin jo ulkoilemassa. Ja ei muuta kuin nyt kahvinkeittoa, minä keittelen kahvia ja katselen tästä ulkoiluvideot, mitä olen kuvannut, niin rupean niitä tässä katselemaan, että mitä on kuvattu. Näin. Ja eiköhän tätä GoProta pysty, lataamaan tällaisella laturilla sitten. Eiköhän tällaisella laturilla sitä voi ladata ihan huoletta. Vai voiko? Mitäs te siellä viisaammat sanotte? Voiko tällaisella laturilla ladata sitten voiko tämmöisellä laturilla sitten edes ladata tällaisella laturilla tätä GoProta, että voiko tällä edes ladata sitten? Ei tälläkään sitten, ei saa silläkään ladata. Millä sitä sitten ladata? Ei sitten millään. Kun tässä sanotaan, että tämä on Sweden laturi. Tämä on 0.25A, 50 wattia / 60 hertsiä. Output DC 5 volttia 2.1 ampeeria. Voiko tällaista ladata, että tämmöiset ulostulot tässä on, että DC 5V / 2.1A on tässä laturissa. Ja input AC 100-240 volttia. Niin voiko tämmöisellä sitten edes ladata tällaista? Tällaisilla sitten kai voi ladata sitten. Tämä ei ole mikään nopea laturi, superchargeri ei ole tämä, vaan normaali laturi. Tällä varmaan voin sitten ihan huoletta lataa tätä GoProta sitten niin paljon kuin sielu sietää, niin tämmöisellä varmaan voi ladata, jos te viisaatte tiedätte siellä, kun mä en tiedä tuosta yhtään mitään, minkälaisella laturilla sitä voi kerta kaikkiaan ladata. Kun mä en tietokoneen avulla sitä lataa, tietokoneessa en lataa, niin näin. Että semmoista. Niin tällä sitten ladataan sitten, lainattiin tätä sitten. Kun tämäkin on ollut älykellon lataus, tämä älykellon latauspistoke on ollut tämä, kun älykellon mukanakaan ei tullut omaa latauspistoketta, sitä töpseliä, tällaista latausmurikkaa ei tullut älykellon mukana. Niin tätä mä oon käyttänyt sitten siinä älykellossa, tätä näin. Että jos tällä voisi ladata sitten GoProon sitten. Mut joo, semmoista. Ei muuta kuin kahvia keittelyyn ja iltaa vietteleen. Oikein mukaan tuiskusta torstata kaikille. Nyt tuiskuaa ja myrskyä näihin kuviin ja tunnelmiin. Jos näkee.